Tänään mä teen video sellaisesta, mitä ei kannata tehdä, kun teet video ja mennään suoraan videoon. Syödä, kun puhut. Mun YouTube, tänään mä teen videoa uimasta. Ja hyvä mennä ihan juttu. Unohtaa, mitä sanot sun videon alussa. Moi YouTube, tänään mitä mun piti sanoa? Ei! Moi YouTube, tänään ei! Voi vitsi, mä unohin, ei. Tehdä video, kun sua väsyttää. Moi YouTube, tänään mä teen video. Ja tosiaan päivällä ja mua väsyttää tosi paljon. Ja mä ajattelin tehdä iltavideon ja me mennään nyt tonne. Mä menen sisälle ja mitään muuta. En tiedä. Älä unohda jotain juttua. Mun YouTube, tänään mun piti esitellä teille yksi mun ostos, minkä mä ostin ja monia. Ja mä aluksi ajattelin, että mun auton niin kun ohjattavan, se on tosi hieno maastoauto. Hei, missä se on? Mihin mie sen jätin? Minne mie sen jätin? Tutkia asioita videon aikana. Mun YouTube, tänään mä teen video sellaisesta jutusta ja mikä tuo on? Vähän siisti. Auto. Tässä on se ohjain vielä. Vau. Hei, mun piti kuvata video. Älä tee mitään, mitä sulla tekisi mieli. Esim. Tanssia. Munhan piti muuten kuvata video. Tää video meni ihan piloille ja mä olin kuvannut tää niin pitkään ja niin hyvin. Tyhmä kamera. Sun ei kannata painaa videonappia ennen kuin olet tehnyt jotain. Hei, milloin se video pitäisi alkaa ja mitä pitäisi tehdä? Ei oo kyllä mitään. Mä siirryn tän kameraan vähän paremmin. Noi. Jos miettii mitä tehdään. Se video on jo alkanut. Mitä ihmettä? Mut jos tykkäsit videosta, paina peukkuu. Jos et, niin älä tee mitään. Ja tilaa kanava, niin nähdään sitten seuraavassa videossa.